Nyt Kärpät tulee keskeltä, sieltä painaa kiekkoa sisään Miro Aaltonen. Ja sitten loistava avaus ja läpiajo TPS:lle, avaus, maali on myöskin siellä. Lauri Tukonen vie TPS 1-0 vieras johtoon. Loistava avaus omalta puolustusalueelta, lähtee Tukonen karkumatkalle. Aitto Kallio saa hieman torjuntaa väliin, mutta ei pysty estämään kiekon uppoamista sisään. Ja näin pääsevät nopeasti TPS-kannattajat heti tuulettamaan. Kallio ja Kärpät tähän väliin. Juuso Ikonen. Ikonen saa jatkettua Niemelle. Niemi siinä on nyt tilaa, loistava syöttö Niemeltä ja kiekko pistää reppuun Sebastian Aho. Tämän kauden ensimmäisessä liigaottelussaan viime kevään mestaruuden ratkaisija Sebastian Aho tasoittaa pelin 1-1. Kärppien nopea lähtö omalta alueelta. Ja Mika Niemi viimeisimmän syötön antaa Sebastian Aholle, joka tasoittaa tämän pelin 1-1. Aaltonen yrittää levitystä, Koskiranta katkaisee, Tukonen eteenpäin, vetopaikka Kallio torjuntoineen välissä. Tukonen hakemaan kiekkoa kulmasta, TPS maalintekijä tänään! Ja sitten laukoo Tero Koskiranta ja kiekko menee, Kärppä nuottaa TPS uudelleen johtoon. TPS:n erittäin vahva tiistai-illan vierasesitys saa jatkoa. Ennen kaikkea Lauri Tukonen ja Tero Koskiranta antavat painetta Kärppien alakerralle ja sieltä pistää paimion mies Tero Koskiranta kiekon sisään ja avaa tämän kauden maalihanansa. Viimeinen vitonen toisesta erästä lähtenyt Raksilassa käyntiin. TPS on 2-1 vieras johdossa. Nyt tulee keskeltä Kärpät ja ei ole enää TPS johdossa. Ja kyllä on Sebastian Aho aloittanut. Voi sanoa, että melkoisen mallikkaasti uuden liigakauden ensimmäinen ottelu tällä kaudella. Viime kevään mestaruusmaalin tekijälle ja 2 maalia jo tässä vaiheessa. Kun ottelun toinen erä on viimeiselle vitoselle pyörähtänyt ja kyllä hieman helpokon näköisesti TPS kannat ajateltuna tuo maali sinne omiin helähtää, mutta yhtä kaikki peli tasoittuu 2-2. Kärpät jatkaa hyvällä kosketuksella alueelle. Tallinder pyörällä ronkkii takaa. Apuihin myöskin Pirnes ja Pirnes myöskin nappaa kiekon isännille. Pirnes heittää maalille. Ohjaus Junttilalta, menee kulmaan. Pyörällä sen ensimmäisenä. Pyörällä jatkaa Junttilalle. Tallinder ja Moitsis, TPS-puolustajat jäällä. Keskelle Kärpät vääntää väkisin ja maaliin menee. Mika Pyörällä iskee paluukiekosta 3-2. Joten näin se menee, että Kärppien Pyörällä, Pirnes, Junttila kolmikko onnistuu rokottamaan. TPS:n ylivoima jäi ponnettomaksi ja sen jälkeen mennään toiseen päähän. Ja Mika Pyörällä, kokenut 34-vuotias kärppähyökkääjä, avaa tämän kauden maalihanansa ja Kärpät ensimmäistä kertaa tänään johtoasemaan. Laukaus, jonka pysäyttää Pyörällä ja sitten kulmaan ja sieltä kaivaa Kärpät kiekon Kukkonen. Kukkonen laidan kautta oivallisesti Pyörälälle ja Pyörällä Junttila menee maalille ja sinne heittää peli. Peli 4-2. Julius Junttila maalin tekijä, Mika Pyörällä syötöstä Lasse Kukkosen avauksen jälkeen. Ja näin joutuu Lassila ottamaan juomapullosta hörppyä. Ei auta, Kärpät karkaa 2 maalin johtoasemaan. Julius Junttilan osumalla Junttilalle tämän kauden ensimmäinen täysosuma ja tämän illan toinen tehopiste. Erik Perriin tärkeässä aloituksessa TPS-puolelta Perriin. Sitten kaapivat Ahtola ja Tukonen kiekkoa. Jerry Ahtola sen TPS:lle nappaa. Ahtola. Tukonen Perriinille. Tukoselle maalin eteen ja siellä on kavennus! Kyllä, kyllä! Lauri Tukonen tuo TPS:n maalin päähän. Erik Perriin on maalin syöttäjä. Joten TPS kaventaa 3-4 ja tekee tästä vielä kihelmöivän jännittävän lopun ehdottomasti. Erik Perriin samalla avaa myös pistetilinsä Turun Palloseuran paidassa.